Laakso. Ja pitkään siinä Laakso nyt odottaa, mitä ihmettä tässä tilanteessa nyt sitten tapahtuu. Siinä jää makoilemaan kentälle. Onko siellä nyt sitten... Hetkinen, nyt täytyy oikein katsella, onko siellä... Pikkarainen mielestäni tuossa on, mutta kun tuosta asennosta on hieman vaikea tulkita. Ahterista aina, kyllä se Pikkarainen on, mutta Ahterista aina näitä pelaajia. Pelaajia kyllä onnekseni tunnissa. Tässä Pikkarainen tulee ja jalka vääntyy tuossa ikävän näköisesti. Ja näyttää siltä, että nyt lähdetään sitten hieman pidemmälle saikulle. Toivottavasti ei, mutta pahalta näyttää tuo tilanne. Ja yleisöltä kyllä sitten isot aplodit.